No käytiin vähän peliavaamista läpi. Vähän oli ongelmia suoraan sanottuna Slovenia vastaan ja käytiin sitä sit läpi, että jos kotit sitten prässää samalla tavalla, että opittaisi siitä sit jotain, niin käytiin sitä ja sitten vähän puolustusmuotoa, että kuka menee mihinkin. No on se vaikea. Kyllä nyt muistaa viime vuodeltakin, niin 2-1 takkiin silloin, niin toivon mukaan päästään näyttämään omia vahvuuksia vielä enemmän. Että varmaan aikamoinen taistelu tulee olemaan molemmissa päissä. On hyvä jengi. Aina on ollut kyllä arvostus niitä kohtaa. Niin tosi hyviä yksilöitä ja mun mielestä ne pelaa kyllä hyvin yhteen, että täytyy muistaa se. Mitä muistaa, niin varmaan ekalta puoliajalta oli vähän vaikea. Tokal puoliajalla päästiin enemmän mukaan, niin toivottavasti pystyttäisiin jatkaa siitä. Että me lähdettiin hakemaan tälläkin turnauksella, että päästäisiin skotteja vastaan, koska paperilla ja muutenkin niin he on kaikista kovin vastus, niin tosi tärkeää, kun ei nyt tiedä kuka sieltä tulee vastaan, mutta luultavasti ei mitään helppoa lohkoa luvassa, niin hyvää reeniä siinä suhteessa.